Nyt ollaan Laivanvarustajan katu 6 terassipihalla. Tämä talo oli aiemmin Puolustusvoimien käytössä. Minäkin kävin siellä jotain armeija-asioita 20-vuotiaana pojankloppina hoitelemassa. Nyt siinä on komeita asuntoja, todella komeita. Parvekkeita, takkoja, hienoja kylpyhuoneita, upeita materiaaleja. Tervetuloa tutustumaan. 238,5 neliöä, isoa ja komeata kotia. 5 makuuhuonetta, tilaa, valoa. Eipä tässä muuta tarvitse kuin kantaa huonekalut sisään ja niitä tänne mahtuu. Ja ihmisiä. Niitä on hyvä kutsua kylään, vaikka sitten joka päivä. Tässä saunassa muuten isäntä voi istua löylyssä ja samaan aikaan jutella parvekkeella olevien vieraiden kanssa.